Ainakin tämän päivän yksi vieraili, joka kuuntelee. Niin, tämä pahasta reistus ja pistetään se muottiin. Poletaan paha pois ja päätään pahaa tilalle. Haluaisin vähän koita esimerkkejä näyttää, että minkälainen prosessi on. Ja mä yritän päästä töihin. Toivottavaa olisi, että osa alkaisi keskiviikon paikkeille ja sitten tekemään kanavia ja sen muuta, että päästään tekemään niitä varsinaisia paluumuotteja. Sitten tällä on muuten polttouuni. Täällä ollaan sitten perjantai- ja lauantain välisenä yönä palvomassa uunia, mahdollisesti aamuun asti vuoroissa. Aamupäivästä sitten pyritään saamaan uuni auki ja muutet rätitykseen ja sitten saman tien sulatut uunit välisemään ja iltapäivällä kaivetaan metallin muotteja. Nämä oli liian paksut, niin ottaa. Mäpä otan täällä ihan nyt tästä siivestä. Sen tarkoitus palaa kokonaan pois. Missä sä voit muistaa, miten nää... Ei tarvitse itse kannistaa. Tosin kehittää. Niin, mutta ei tarvitse itse kannistaa. Sun on parempi osata sitten kasata sitä uutta. Aika lailla. Tääköhän tää tulla näin? Tarttuu pintoihin. Niin, sen verran. Joo, ihan juurista. Siinä on pari sattaa aiheita näin. Siinä on keskipäiväisvaluutio. Teolliset suokkaukset, pronssia. Hyvä. Ei sitä muuten, jos on matalampi. Ei. Sen sijaan, että tehtäis niin kuin... Meillä on jossain Jenkeissä, jossa oli joku Johnny Cashin tyyppi. Joo, no niin, se on oppikirjasta. Tuolla pyydä. Joo. Ei, no onko ne? Niin kuin, ei sokkeja kuin mikään tuki. Ihan no, varmasti. Saisi astessa, niin saa vaan kasvaa. Penkkii sen kiinni. Se olennainen. Eli tosiaan tommoset kallaavat tähän puustoon. Ja oikea hallinnoita tää. Saa olla silmässä ja aina.
Poseeraa siinä killisti. Pölyää, mutta ei se mitään haittaa. Näin hienon linnun tein ihan itse. Niin mä olin ihan helvetin pettynyt, kun siellä oli joku semmonen kanttori sitä piti, niin ei siinä ollut mitään semmoista puhettakaan, että oltais ruvettu soittamaan musiikkia.